Kiitos. Ja hyvää päivää minunkin puolestani. Täällä sitä taas kopissa seisotaan. Siis, tämä on niin kaukana taas meikäläisen semmoiselta mukavuusalueelta, että minä aina pyrin välttämään näitä tilanteita kaikin voimin, mutta niin nätisti pyydettiin, niin nyt oli pakko sanoa kyllä. Eli minä nyt tarkastelen tätä täyttämistä perehtymisen näkökulmasta, että miten opitaan täyttämään oikein raja-arviointi, mikä sinänsä on aika merkittävä asia. Ja haluankin tätä ilosanomaa teille tuoda ihan kaikille, että niin kuin kannattaa opetella täyttämään se ihan oikein alusta pitäen. Meille tämä niin kuin tuli ajankohtaiseksi, kun minä olin minun kollegan kanssa, oltiin RAI-erityisasiantuntijakoulutuksessa. Ja siellä piti tehdä semmoinen lopputyö. Ja sitten me ei oikein tietty, mitä me nyt tehtäisiin oikein. Niin meille työpaikalta sanottiin, että kootkaapas perehtymismateriaali. Että se perehtyminen on jotenkin niin kuin aina hirmu ongelmallista ja se tuotti. Meillähän oli se aikaisemmin se perehtyminen, sille piti käydä se arviointikoulutus ja sitten vieriohjauksena sai sen perehdytyksen. Ja se tuotti hyvin eritasoisia täyttäjiä. Että se vähän riippuu, kuka ohjasi ja miten ohjasi, ja sitä ei sitten arvioitu millään tavalla, että minkä verran se ihminen oli oppinut sitä raita täyttämään. Niin me nyt sitten tehtiin tämmöinen perehtymismateriaali, mutta me ensin ihan lyhyesti kerron, mistä minä olen. Eli me tulen täältä Kontulan monipuolisesta palvelukeskuksesta. Helsingissähän on tämä ikäihmisten palvelut jaettu näihin monipuolisiin palvelukeskuksiin, ja ne kaikki sisältävät monenlaisia palveluja ikäihmisille. Meillä on palvelukeskus, päivätoimintaa ja 14 ryhmäkotia, joissa on yhteensä 196 paikkaa, ja filiaalina meille vielä kuuluu Itäkeskuksen palvelutalo. Ja palvelukeskuksesta ihan sen verran lyhyesti, että helsinkiläisille ikäihmisillehän ne palvelut on pääasiassa tarkoitettu. Ja syrjäytymisen ehkäisy ja toimintakyvyn ylläpito ja tämmöinen ennaltaehkäisevä työ on palvelukeskuksen keskeisiä tehtäviä. Ja asiakaskäyntejä meillä oli noin 8000 kuukaudessa, niin se oli keskiarvo vuodelta 14, eli me ollaan aika iso palvelukeskus ihan tämmöisen Helsinginkin näkökulmasta. Sitten meillä on kaksi päivätoimintayksikköä. Toinen on tarkoitettu muistisairaille, Pihla-niminen, ja toinen on tarkoitettu somaattisille ihmisille, Päivikki-niminen. Niissä myös on ihan selkeästi tämä toimintakyvyn ylläpitäminen ja sen ihmisen osallisuuden lisääminen ja mahdollistaminen ja kotona asumisen mahdollisimman pitkään asuminen on se tavoite, niin kuin kaikessa oikeastaan tässä vanhuspolitiikassa tänä päivänä. Ja päivätoiminnassa ei tehdä raita eikä myöskään palvelukeskusasiakkaista, mutta sitten tullaan tähän RAI-maailmaan. Eli meillä on näitä ryhmäkoteja. Meillä on 14 ryhmäkotia siinä päätalossa, ja kaikki nämä ryhmäkodit on profiloitunut jollakin tavalla. Eli meillä on yksi vuorohoitoyksikkö, eli siellä semmoiset keskimääräiset hoitoajat on viikon tai kaksi, ja omaishoitajien tukena toimii tämä vuorohoitoyksikkö, ja siellä ei vielä tehdä raita. Sekin on vissiin lähitulevaisuuden suunnitelmia, että jossain kohti siirrytään tekemään, mutta vielä ei tehdä. Sitten meillä on 2,5 ryhmäkotia, arviointia ja kuntoutusta. Eli siellä tavoitteena on kotiin kuntoutus. Valtaosa on nämä kaksi kokonaista ryhmäkotia muistisairaille ja vain tämä puolikas, eli 7 paikkaa on somaattisille. Ja meillä on aika hyvät kotiutusprosentit, eli yli 70, joskus jopa yli 80% meidän asiakkaista oikeasti saadaan sinne kotiin. Nyt on ehkä vähän ongelmallinen hetki tämän kotiutuksen suhteen, koska Herttoniemen sairaalaa laitetaan kiinni, ja sieltä niin kuin sairaalasta tulee jo valmiiksi huonokuntoisia asiakkaita. Et nyt on niin kuin yllättävän paljon sellaisia, jotka odottaa sitä pitkäaikaispäätöstä. Mutta normaalioloissa niin noin puolet asiakkaista tulee kotoa ja puolet asiakkaista jostakin sairaalasta sitten kuntoutumaan tänne arviointi- ja kuntoutusyksikköön. Ja sitten meillä on pitkäaikaista ympärivuorokautista pitkäaikaishoitoa, yksi psykogeriatrinen ryhmäkoti, sitten on 2 somaattista ryhmäkotia ja 8 on muistisairaille. Ja kyllä minä niin sanoisin, että osa näistäkin psykogeriatrisista ja somaattisista ryhmäkodeista, niin niidenkin asiakkaista osa on muistisairaita kyllä jo tänä päivänä. Mutta ne ei ole lukossa sillä tavalla, että niissä on se vapaa, että sinne ei voi oikein semmoisia hyvin pahasti karkailevia, ei voida sijoittaa näihin yksiköihin. Jaha, ja sitten mennään RAIhin. Eli Kontulassahan RAIlla on jo pitkät perinteet. Tänä vuonna tulee 13 vuotta, kun se ensimmäinen pilotti taisi tulla Kontulaan. Ja sitten se on aika hyvin organisoitu ollut jo meillä pitkään. Eli meillä on
on sekä siellä Itäkeskuksen palvelutalossa että Kontulassa on yhdyshenkilö. Minä toimin tämän Kontulan päätalon yhdyshenkilönä. Ja Raija kirjaamisvastaavat on jokaisessa ryhmäkodissa erikseen, eli meillä se on yhdistetty semmoisen tiimin vastaavan rooliin. Eli tiimin vastaava toimii Rai yhdyshenkilönä ja hän on sitten se joka tietää enemmän tästä Raista ja viestittää sinne omaan yksikkönsä näitä Rai-asioita. Sitten meillä on palauteraportit tietenkin tulee meille kahdesti vuodessa ja meillä sekin on organisoitu niin, että minä ja meidän johtaja kierretään kaikki ryhmäkodit ja käydään läpi ihan sen niihin työntekijöiden kanssa, miltä se niiden laatu nyt näyttää verrattuna muihin ja mistähän nyt johtuisi tämmöiset asiat ja tuommoiset asiat. Ja ne on hirveän hedelmällisiä ne palauteraporttikeskustelut, kun sitten oikeasti päästään hoitohenkilökunnan kanssa keskustelemaan sitä perustyöstä. Ja sitten meillä on tullut tämmöisenä uutena, se tuli tuolta laitospuolelta vähän tämmöinen, eli mökävänsä, meillä on tiettyjä tuloskorttitavoitteita, jotka voidaan mitata Railla, kipua, ravitsemukseen liittyviä ja toimintakykyyn liittyviä, niin niistä tehdään, ihan laitetaan Excel-taulukkoon ryhmäkotikohtaiset tulokset, katsotaan analysaattorilla joka toinen kuukausi ja käydään yhdessä läpi sitten esimiesten kanssa, jotka taas sitten vienen sinne tiimin vastaaville ja tiimeihin. Ja tämän tarkoituksena on, että niin kuin hyvin nopeasti voidaan reagoida siihen muutokseen, että minnekä päin ollaan nyt menossa jonkun asian suhteen. Ja nämä on myös koettu tosi hyvänä. No niin, sitten kun meillä on näin hienot organisaatiot ja monenlaista laitettu asioita kuntoon, niin minkä ihmeen takia uusi perehtymisohjelma, niin ihan ehdottomasti luotettavuuden lisäämiseksi. Meillä on siis tosi paljon kaikenlaisia virheitä. Niitähän tarkastellaan aina tälleen nytkin, jos minä sanon, että mitenköhän hirveän kasan minä olen jo korjannut niitä ja avannut niitä RAI-arviointia, että laittakaa uudestaan tämä ja tuo asia. Kun siis paljon tulee virheitä. Se ei ole mikään helppo järjestelmä. Sitten tämä osaaminen, eli että se tavallaan siinä kohti, kun ihmisille annetaan ne käyttäjätunnukset, niin meillä olisi niin kuin joku tapa varmistaa, että sen osaaminen on riittävä toimia vastuuhoitajana siinä RAI-arvioinnissa. Eli meillähän tämä oma hoitaja on nimeltänsä vastuuhoitaja, ja hänen vastuullaan tavallaan on, että sen oman asiakkaan RAI-arviointi tulee tehdyksi. Ja sitten, että se olisi riittävällä tasolla, niin on tämä perehtymisohjelma luotu siihen. Sitten on tämä motivaatio on myös sellainen tärkeä asia, eli meillähän hirveän pitkään tehtiin RAI, koska se piti tehdä. Sitä ei osattu hyödyntää ja voi että taas se RAI ja se koettiin jotenkin ylimääräisenä ja tätä keskustelua käytiin vuosikaupalla. Nyt minä väittäisin, että me ollaan jo vähän niin kuin voiton puolella selkeästi tässä asiassa, eli jo osataan hyödyntää, mistä tämä seuraava puhuja tulee puhumaan, tämä RAI ja hoisun yhdistäminen, niin se nähdään myös ihan selkeästi tärkeänä työvälineenä sen oman perustehtävän toteuttamisessa ja se ei ole enää läheskään kaikille niin mikä ylimääräinen tehtävä, vaan semmoinen osa sitä vanhuksen hoitoa, sitä asiakaslähtöistä hoitoa on RAIn täyttäminen. Sitten tietenkin tämä asiakasnäkökulma haluttiin vielä vahvemmin, eli sitä painotetaan tässä perehtymisohjelmassa, ja sitten painotetaan myös tätä moniammatillisuutta, että niin kuin RAIhan pitäisi täyttää moniammatillisesti, ja meillähän on se ehdoton vaatimus, että yksin ei saa täyttää koskaan. Eli kaksi hoitajaa on minimi, jotka niin kuin yhdessä täyttää sitä, ja mielellään kaikki ne terapiaosuudet niin pitää olla terapeutti täyttämässä. Ja sitten vielä järjestetään aika ajoin semmoisia, että koko tiimi pyritään saamaan yhdessä täyttämään sitä, koska siis sen huomaa siinä, kun niitä yhdessä tehdään. Minäkin olen aina mukana näissä joskus, kun vaan ehdin olemaan näissä RAI-arvioinnin täyttämisissä, niin ihmisillä on erilaisia näkemyksiä siitä, mitä siihen tulee nyt laittaa. Eli se semmoinen, että niin kuin löytyisi se tasalaatuisuus siinä RAIn täyttämisessä on yksi tärkeä asia tässä meidän perehtymisohjelmassa. Tässä on vaan näitä muurahaisia ihan sen takia, että se kuvaa sitä, että perehtyminen RAIhin ei ole mikään sormien napsautusjuttu, eli se vie aikaa ja se pitää opetella kunnolla. Se on kovaa työtä. Muurahaiset on ahkeria, pitää olla ahkera sen RAIn suhteen. Ja se, mitä me nyt sitten tehtiin, niin me tehtiin perehtymismateriaali, joka sisältää RAI-esitteen, kuvattiin prosessi, tehtiin perehtymiskortti,
ja arviointimateriaalia, miten voidaan mitata sitä, että tämä ihminen on oikeasti oppinut sitä raita täyttämään. Ja lähtökohtana oli, että tämä RAI-esite pitää olla lähes selkokielellä. Ja kyllä myös siihen omasta mielestämme, meidän mielestä se on tietysti ihan ymmärrettävää tekstiä, en tiedä sitten, ei ole kukaan vielä tuonut palautetta, että se ei olisi. Se pitää olla, niin kuin, koska RAI on sinänsä jo aika vaativa instrumentti ja siinä on paljon kaikenlaista, niin se jotenkin pitää olla niin kuin ymmärrettävää, kun, jos sitä niin kuin rupeaa tutkimaan, että no mikä se RAI on ja mitä sillä tehdään, niin tähän me pyrittiin hyvin lyhyesti ja ytimekkäästi kertomaan, mitä se RAI on. Silti siihen tuli sivuja vaikka kuinka paljon. Sitten toinen syy, miksi tämä pitää olla näin selkokielistä, on tämä maahanmuuttajien määrän lisääntyminen hoitohenkilökunnassa. Sillä ihminen, joka ei ole syntynyt Suomessa, niin se suomen kielen taito ei, se hyvin harvalla saavuttaa ihan sen suomen kielen taidon, mitä on äidinkieltään suomea puhuvilla ihmisillä. Eli pitää siinä mielessäkin olla niin kuin yksinkertaiset nämä ohjeet. Meillä on yksiköitä, joissa kolmasosa henkilökunnasta on maahanmuuttajataustaisia. Ja tulevaisuudessa tulee varmaan olemaan vielä enemmän. Ja tässä on nyt se sisällysluettelo, mitä siinä esitteessä on. Sen esitteen nimi on Rai Rai Rallalaa. Ja se on sen takia sen nimin, että se niin kuin tulisi semmoinen fiilis, että vautsi, miten hauska juttu tämä Rai onkaan. Siis se on ihan semmoista, niin kuin pyritään vaikuttamaan siihen, että ihmiset kokisivat sen kivaksi jutuksen Rai. Ja tässä on ihan tälleen, tässä on 14 sivua nyt, mikä on Rai, miksi tehdään ja miten sitä hyödynnetään. RAI-organisaatio sosiaali- ja terveysvirastossa sekin laitettiin siihen, koska meillähän on semmoiset RAI-osaajat siellä ja heidän yhteystietosakin laitettiin tähän. RAI-prosessikuvaus tehtiin, sitten siitä arvioinnista laitettiin, tämän RAI-arvioinnin tekemisestä, RAI-käsikirjan käytöstä, sitten näistä tuloksista mittareita vatvottiin tässä ihan monta sivua, koska hirveän usein ne mittarit, niin kuin niitä ei kuitenkaan sitten niin vaan opi, eikä niitä muista. Että RAIssa on niin hirveän paljon pikkutietoa, että niin kun, siis hirveän usein kysytään minulta asioita, joista minä en muista. En ollenkaan ennen kuin käyn tarkistamassa tai kysyn Satu Vihersaari Virtaselta tai jotenkin tarkistan sen asian. Siinä vaan on niin paljon kaikenlaista, mikä ei ole itsestään selvää. Sitten siinä on näistä raporteista kerrottu. Laatumoduulista ja sen hyödyntämisestä. Meillä laatumoduuli on aika kovassa käytössä ja sitä oikeasti, siitä on paljon hyötyä. Sitten tämä RAI ja HOISU on siinä selitetty, miten se niin kuin tulisi näkyä. Ja pitkäaikaisasukkaan kuntoutusta edistävä hoitotyömallikin laitettiin tähän, kun se on meillä kuvattu, niin arveltiin, se liittyy tähän oleellisesti. Sitten nämä koulutukset, että mitä koulutuksia on tarjolla, niin ne laitettiin myös siihen, ja mitä me edellytetään minimissään, että ihmiset käy niitä koulutuksia. Ja tässä on nyt tämä meidän perehtymisprosessi, että kun meille tulee uusi hoitotyöntekijä, niin tietenkin hänellä alkaa niin kuin se normaali perehtyminen talon prosesseihin, ja siihen nyt annetaan niin kuin joku, ettei nyt ihan ensimmäisenä RAI-perehtymiskorttia paukasta käteen, niin järjestetään. Eli minä järjestän RAI-yhdyshenkilönä noin 2 kuukauden välein semmoisia RAI-perehtymistilaisuuksia, jossa annetaan semmoinen RAI-perehtymiskortti, se käydään tuonnepana läpi, niin jokaiselle uudelle työntekijälle, ja hän kirjaa sen siihen oman nimensä, ja minä kuittaan, että hän on käynyt tämän perehtymistilaisuuden, ja sen jälkeen se viedään se kortti ryhmäkotien kirjaamispisteisiin tiettyyn kansioon. Siellä on muovitaskuja varattu ja jokainen laittaa sen. Se on siis ihan kaikkien siellä nähtävissä, että missä kohti perehtymisessä tämä ihminen on menossa. Sitten käydään läpi se meidän Rai Rai Rallala, eli nuo kaikki otsikot käydään yhdessä läpi siinä tilaisuudessa. Tietenkin niin kuin, eihän sitä voi oppia kerralla, mutta niin kuin, vähän semmoinen pienoinen kokonaiskuva tulee siitä Raista, kun se käydään läpi. Sitten sen jälkeen tämä hoitaja aloittaa sen perehtymiskortin mukaisen oppimisen RAI-järjestelmään. Ja siihen kuuluu oleellisena, että hoitaja on mukana tiimin vastaavan, eli sen, joka on siellä
siellä ryhmäkodissa se RAI-vastaava, niin hänen kanssaan pitää tehdä 2 RAI-arviointia ja ne pitää kuitata. Siis hän seuraa vierestä. Hänellä ei ole vielä tunnuksia. Hän seuraa vierestä ja yhdessä tekee ja perehtyy siihen asiaan sillä tavalla. Ja sitten sen pitää osallistua siihen kotihoidon RAI-arviointikoulutukseen. Meillä on kotihoidon RAI käytössä, niin siihen täytyy olla myös osallistunut. Ja sitten tämä osaamisen näyttäminen tapahtuu tiimin vastaavilla, on tiimin vastaavan kysymykset, jotka käydään läpi yhdessä tämän ihmisen kanssa sen jälkeen, kun hän on täyttänyt vähintään 2 RAIta ja käynyt tämän arvioinnin ja perehtynyt siihen RAI-materiaaliin, niin sitten vasta kun se tiimin vastaava on siihen puumerkkisen laittanut, niin sen jälkeen tämä ihminen voi vasta hakea ne RAI-tunnukset. Ja sen jälkeen hän voi tehdä RAI-arvioinnin vastuuhoitajan roolissa. Eli avata sen RAIn ja olla siinä yhdessä toisten kanssa tekemässä, mutta hän kirjaa sen ja niin kuin omien asiakkaittensa kohdalla toteuttaa sen. Ja mitä tässä on kuva tästä perehtymiskortista. Eli tähän ensimmäiselle riville tulee tähän tämä olen tutustunut RAI-perehtyjälle ohjeeseen, niin tähän tulee aina se minun nimikirjoitus ja että se on ollut siellä perehdytystilaisuudessa mukana. Ja sitten kun se täyttää sen RAIn, niin tulee kuittaus, kenen kanssa se on täyttänyt toisen kerran. Sitten peruskoulutuksesta päivämäärä, jos ei se nyt muista sitä kouluttajan nimeä siihen ottaa, niin siihen välttää ihan kyllä se yleensä tiedetään, että on se sen käynyt. Sitten olen perehtynyt RAI-käsikirjan käyttöön. Siis tämä pitää muistaa käydä läpi erikseen, eli kun se on täyttämässä yhdessä näitä RAI-arviointia tekemässä, niin pitää käydä läpi, miten käsikirjaa käytetään. Se on ihan hirveän tärkeä apuväline, se käsikirja. Se pitäisi olla jotenkin hyvin luontevaa sille hoitajalle, että se osaa käyttää sitä. Olen selaillut RAI-vertailukehittämisen sivuja. Eli sen pitää todistetusti mennä nettiin ja etsiä ne RAI-vertailukehittämisen sivut ja vähän selailla siellä. Eli jos joskus tulee sellainen tilanne, että se haluaa jotain vähän itsekin ottaa selvää, niin se löytää ne. Nehän löytää hirveän helposti esimerkiksi Googlen kautta, kun kirjoittaa vain RAI-vertailukehittäminen, niin nehän pasahtaa. THL-sivulta on turha yrittääkään. Siellä menee ikuisuus veivatessa niitä, ennen kuin ne löytyy. Sitten olen osoittanut osaamiseni tiimin vastaavalle. Eli tämä on oikeasti semmoinen, ei nyt mikään koe eikä tentti, mutta sen pitää niin kuin käydä läpi ne tiimin vastaavan kanssa ne kysymykset. Minä näytän teille kohta niitä kysymyksiä, mitä sen pitää, niin kuin, mihin sen pitää osata vastata. Ja sitten tähän tulee merkinnät, kun se on hakenut ne RAI-tunnukset ja päivämäärät, milloin se. Ja sitten myös nämä, että olen vastuuhoitajana täyttänyt RAI-arvioinnin ja olen osallistunut seuraaviin RAI-koulutuksiin. Siinä kortissa on vielä toiselle puolellekin sivuja, että sitä voidaan niin kuin seurata. Tämä on esimiehelle hyvä apuväline, eli että se pystyy sitten katsomaan, milloin tämä ihminen on viimeksi käynyt RAI-koulutuksessa ja mihinkä se nyt kenties olisi hyvä mennä seuraavana. Tämähän on semmoinen, jota pitää jatkuvasti käydä. Kaikenlaisia koulutuksia tulee ja niissä pitää olla mukana. Ja myös siihen voi kirjata myös se, milloin on ollut mukana siinä palauteraportin läpikäynnissä ja semmoisissa asioissa. Mutta tämän tarkoitus on nyt jäädä sinne niin kauan kuin se ihminen on meillä töissä, niin se kortti on siellä kansiossa ja hänen se semmoinen RAI-osaamisensa näkyy siinä. Ja tässä on sitten näitä tiimin vastaavan RAI-kysymyksiä. Eli ennen kuin se saa ne RAI-tunnukset, että pystyy vastuuhoitajana rupeamaan niitä tekemään, niin sen pitää osata vastata näihin kysymyksiin. Milloin teet RAI-arvioinnin? Tähän pitää tietysti osata vastata, että vähintään puolen vuoden välein aina kun vointi oleellisesti muuttuu. Ja 2 viikkoa siitä, kun asiakas on tullut. Että se on laitettu sinne, sen pitää tietää se, milloin se tehdään. Miten teet RAI-arvioinnin? Eli sen pitää osata sanoa, että hän ei tee sitä koskaan yksin, hän on tekee sen moniammatillisesti, hän on kirjannut sen yhdessä tiimin vastaavan kanssa sinne kalenteriin, että sinne on merkitty ne arviointipäivät, ne pitää olla merkitty sinne. Se on nyt yksi meidän kehittämistavoite. Minä väittäisin, että kaikki läheskään ei kirjata sitä. Se ei vielä niin kuin tule sinne. Tänä päivänä on jonkun RAI-arviointi, niin sitten ne edelliset päivät. Tässä kotihoidon RAIssahan ne 3 edellistä on semmoista, mistä niin kuin valtaosa asioista katsotaan. Niin silloin pitäisi niin kuin koko tiimin tietää, että sinä päivänä nämä 3 päivää on tässä niitä sen seuranta-aikaa. Ja silloin pitää EFFICAan kirjoittaa erityisen tarkasti kaikki, mitä ehkä RAIssa kysytään. Siihen pitää niin kuin silloin tulla merkintöjä, miten tämä asiakas niin kuin selviytyy esimerkiksi päivittäisestä
tämmöisestä päivittäisestä toimista? Miten se pukee sen yläruumiinsa ja alaruumiinsa ja minkä verran se on niissä mukana ja miten se söi ja söikö se kaikki ruuat ja söikö se itse? Ja koska nämä periaatteessa RAI-arvioinnit on hajautettu, eli jos on 14 asiakasta, joille tehdään se, niin eihän niitä tule kuin yksi aina viikossaan ja silleen jopa harvemminkin niitä saattaa olla siellä. Eli silloin voidaan oikeasti keskittyä siihen sen yhden ihmisen RAI-arviointiin ja kirjata kaikkia niitä kipuja ja mielialaa ja niin kuin hyvin paljon tarkemmin sinne EFFICAan, sinne potilastietojärjestelmään, että saadaan se, koska sitten se on niin hirveän helppo täyttää se RAI, kun siellä lukee, miten se on selvinnyt niistä. Ja sitten jää se mututuntuma pois. Eli tämän sen pitäisi osata selittää tässä kohti. Miten varmistat asiakkaan osallistumisen? Eli tietenkin nämä somaattiset ja psykokirjalliset, heiltähän tietysti pitää kysyä, haluuko ne olla ihan mukana siinä. Ja myös semmoiset muistisairaat, joilla vielä on sitä ymmärrystä sen verran. Ja sitten meillä on tehty semmoinen apuväline. Siitä ollaan vähän kahta mieltä, että onko se apuväline nyt semmoinen, että se sitten rajaa sen myös siihen, että enempiä ei kysellä. Eli meillä on yksi A4, mitkä pitäisi käydä kysymässä siltä asiakkaalta ihan niin kuin konkreettisesti, jos se nyt osaa yhtään puhua. Ja sitten voi niinku tavallaan laittaa sen asiakkaan osallistuneeksi siihen RAI-arviointiin. Sitten milloin ja miten käytät RAI-käsikirjaa, sen pitäisi osata selittää sitä. Ja sitten nämä haastavat paikat arvioinnissa, nämä on myös semmoisia, mistä yleensä tulee virheitä. Eli mitä tarkoittaa merkittävästi heikentynyt päätöksentekokyky. Tämä virhe on siis tällä konstilla saatu vähenemään. Tässä on juuri ollenkaan virheitä enää, vaikka meillä on niitä saattaa olla 200 RAI-arviointia ja enemmänkin meillä, mitkä analysaattorilla katsotaan, niin tässä ei enää niitä virheitä ole. Ja ensi alkuun tässä oli ihan hirveästi virheitä. Sillä meillä kaikillahan on joskus merkittävästi heikentynyt päätöksentekokyky. Tässä on niin kuin jotenkin se käännösvirhe tai joku, koska sehän tarkoittaa, että ihmisillä ei ole enää minkäänlaista päätöksentekokykyä. Hän on se todellinen kysymys, mitä tässä kysytään. Tai sitä on siis todella vähän. Sitten mitä huomioit terapian merkitsemisessä? Tästäkin on, siis tiedetään, tässä tulee edelleenkin ihan hirveän paljon virheitä. Kauhean mielellään ihmiset laittaa sen ruksin sinne, suunnitelma, joka ei ole kokonaan toteutunut, vaikka sitä ei olisi toteutunut yhtään. Mutta siinä tulee paljon virheitä. Mutta senkin saa analysaattorilla aika kivasti etittyä sieltä. Milloin merkitset painon laskeneen? Siis tässähän pitää osata niitä prosenttilaskuja, eli jos on 5% laskenut silloin monenako päivänä se nyt oli, tai 10% pitempänä aikana, niin pitäisi osata laskea sen ihmisen painosta se. Ja tässä on myös virheitä. Milloin merkitset säärihaavan? Eli siis yllättävää kyllä, niin säärihaavan määritelmä ei ole kaikille hoitajille selvä, eli tämäkin pitää tässä nyt käydä läpi, mikä on säärihaava. Tai milloin merkitset painehaavan? Painehaava ei ole sama kuin mikä hyvänsä ihottuma. Et siinä tulee myös virheitä. Miten merkitset ja tarkistat lääkityksen? Eli pitää osata niinku kirjata sinne sieltä niihin kauppanimillä niitä lääkkeitä ja tietää vähän, mihinkä ne kuuluu. Mitä tarkoittaa muut suorittivat toiminnan? Eli tässäkin oli alussa aika paljon virheitä, että sitten laitettiin, että toimintoa ei tapahtunut lainkaan esimerkiksi ravitsemuksen kohdalla. Ja sehän tarkoitti sitä, että se ei olisi viikkoa syönyt. Eli niin kuin, tähän on koottu tämmöisiä tavallisempia virheitä. Sitten milloin teet lisämerkinnät? Meillähän on sovittu, että jos laittaa sen, että ihmisillä on kuntoutumismahdollisuuksia, niin pitää sit merkitä, että miten niitä on. Se pitää olla se lisämerkintä. Tai pitää olla lisämerkintä, jos käyttää omaisen nimeä tai omaisen tietoja, että lupa on saatu ja tämmöisiä, mitä meillä nyt on. Mitä teet, jos et tiedä, mitä vastaat, eikä käsikirjasta löydy vastausta? Tämäkin pitäisi niin kuin tavallaan olla selvillä niille hoitajille, että ensin kysytään tiimin vastaavalta ja mietitään yhdessä sitä. Jos ei tule, niin tullaan kysymään minulta ja minä kysyn sitten Satu Vihersaari-Virtaselta, joka sitten kysyy THL:stä ja näinhän se menee. THL kysyy Amerikasta. Niin, THL voi kysyä Amerikasta. Sitten, miten hyödynnät RAI-arviointia hoitosuunnitelman teossa? Tästä tulee kohta ihan oma luento, niin tähän ei tarvitse nyt sen kummemmin mennä. Arvioi omaa osaamistasi RAI-arvioinnin tekemisessä ja hyödyntämisessä. Eli tässä pitää niin kuin vähän jo miettiä, että minkäs verran minä nyt olen tätä oppinut ja näin. Sitten, mihin RAI-koulutukseen osallistut seuraavaksi? Sekin pitää jo suunnitella tässä. Sitten tästä havainnointijaksosta, josta jo äsken puhuin, että se on sinne kirjaan kirjoitettu ja sitä seurataan.
Miten keräät tietoa, kun täytät arvioinnin? Mitä osaat kertoa aiheesta päivittäinen kirjaaminen suhteessa raja-arviointiin? Nämä on kaikki tätä havainnointijakson juttuja. Mutta jos niin kuin tämmöiset kysymyspatteristot on käyty läpi siinä jo ennen kuin on saanut nämä tunnukset, niin silloin jotti osaa jonkun verran raita täyttää. Ja sitten ohjehan on, että ei yksin. Ja sitten sen jälkeen, kun on saanut ne tunnukset, niin sittenkin mielellään jonkun semmoisen kanssa, joka osaa paremmin. Kyllä siellä tiimissä tiedetään, ketkä on hyviä raintäyttäjiä. Sitten tämä perehtymisen seuranta ja arviointi. Se on semmoinen kestoaihe tiimin vastaavien kokouksessa, eli aina aika ajoin tätä arvioidaan. Sitten tietenkin tämä näyttökoe, joka just äsken käytiin läpi, dokumentoidaan, eli siitäkin saa merkinnän siihen perehtymiskorttiin. Eli meillä me voidaan kirjallisesti, että no nyt se on käyty. Ja nyt pitää sitten vaan meidän tiimin vastaavia olla tiukkana tässä, että ei turhan helposti kirjoita sitä nimensä siihen, jos siinä näyttää olevan puutteita niissä, että se ei osaa niitä. Virheiden säännöllinen seuranta. Tätähän pitäisi tiimin vastaavien tehdä laatumoduulista, ja minä katson aina tälle just ennen kuin ne lähtee taas tänne tulemaan ne niin semmoiset tavallisimmat virheet. Sitten palaute perehtyjältä. Meillä on ollut tämä vasta viime syksynä, kun me tämä aloitettiin, eli näitä ei ole vielä kerätty näitä palautteita, eikä niin kuin semmoista, mutta se on ensi syksyn vuosikellossa minulla itselläni, että me teen sen ja jonkinlaisen kyselyn järjestän tästä. Noin. Ja tässä on meidän Klaara. Meillä on kesäkanat, niin kuin nyt alkaa olemaan monessa paikassa. Ne on aivan ihanat, suosittelen kaikkiin vanhustenhoitolaitoksiin. Ne imee ylisukupolvisia kohtaamisia. Siis tulee lapset ja lapsenlapset ja kaikenlaiset tapaamaan näitä kanoja. Se kana kutsuu ne lapsenlapsetkin, jotka ei muuten tulisi, tai lapsenlapsenlapset. Niin se on kyllä paljon iloa tuottavia on nämä kesäkanat. Kiitoksia. Onko kysyttävää? Siis nyt kysykää. Kello 3 on yleensä semmoinen huono kysymysaika. Oletko pannut merkille tällaisen tapahtuman? Niin. Ole hyvä. Onko jossain mikki hänelle? Britta tuo tuolta takaa. Sillä aikaa, kun sä kiikutat sitä, niin mä kommentoisin tässä sellaista, että sä otit esiin tämän maahanmuuttaja-asiaa ja näin poispäin. Ja mä haluaisin tässä sanoa ääneen, me puhuttiin ruokapöydässä samasta asiasta, että nyt Raisoftillahan on todella monia kieliversioita, että me ollaan ehkä tultu Suomessa siihen kohtaan, jossa kannattaa, kun uusii sitä systeemiä, että katsoo, että jos on saatavilla venäjänkielinen versio, pannaan se sinne, englanninkielen versio, pannaan se sinne, mitä versioita, niin kuin Raisoft tietää itse, ja kun uusia palvelun näitä ohjelmien tuottajia tulee, niin ihan samalla systeemillä meidänkin täytyy muistaa sanoa, että tehkää niitä kieliversioita sinne, koska ne on vapaasti saatavilla. Et se saattaa auttaa teitä myöskin siinä sen hoitotyön opettamisessa, että voi niin kuin luntata sieltä omasta kielestä. Kuulostaa hyvältä. Joo, mulla oli sellainen kysymys, kun mäkin olen ollut tässä vieriopetuksessa ja tehnyt yhden RAIN. Ja just tuosta itsenäistä päätöksenteosta, että onko se todellakin niin, että jos ihminen vaikka esimerkiksi osaa päättää, että hän ei lähde syömään tai poistu huoneesta, niin onko se silloin itsenäistä päätöksentekoa vai missä se niin kuin tavallaan tämmöinen raja menee? Siinähän on useampi kysymys tästä päätöksestä, mutta silloin se ei ainakaan ole merkittävästi heikentynyt. Et jos se tekee itselleen vain hyviä päätöksiä eikä mitään epäedullisia, niin sehän menee aika sinne hyvin luokkiin. Mutta tietenkin semmoinen ihminen, joka jo syö kukalehtiä, niin ehkä hänellä jo on jossain määrin.
jossain määrin epäedullisia päätöksiä. Siitäpä ei tiedä näistä kaikista vegetariaaneista, että ollaan tarkkana. Mutta mä haluaisin oikeastaan tuohon kommentoida ja siihen, mitä sä kerroit, kommentoida, että tässä oli siis, kuulkaa, niin valtavan hyviä elementtejä. Siis oottehan te nämä miettinyt, siksi ne tietenkin hyviä onkin. Mutta että semmoisia, joista kannattaa ottaa koppi ihan suoraan, että esimerkiksi tämä näin, että kun te rupeatte siellä havainnointijaksolla jo kirjaamaan niitä asioita ylös, niin itse asiassa tällaiset asiat auttaa sinua eteenpäin sun kysymyksessä. Koska usein tämän kanssa onkin niin, että kun sitä pähkäilee jonkun yksittäisen kysymyksen kanssa, niin kuin nyt tämä, jonka esitit, niin itse asiassa se vastaus muodostuukin siitä, että on laaja-alainen havainnointi. Että sehän ei olekaan niin kuin välttämättä yksi ainoa asia, jossa se ihminen toimii johdonmukaisesti tai epäjohdonmukaisesti, vaan kyseessä on koko sen 3 päivän aikana tapahtuva se toiminta, miten ne yleensä menee, kuinka paljon siellä on erilaisia lipsahduksia. Ja kun sitä on niin kuin se oma havainnointi tukee yksittäiseen kysymykseen vastaamista myöskin, kun se syntyy se kokonainen kuva siitä asiasta. Mutta tämä oli aivan loistava, siis mä oon nyt ihan otettu, sä oot varmaan pelattanut mun koko seuraavan viikon ja pääsiäisen myöskin kaikista näistä tästä systematiikasta, millä todella sen ihmisen arjessa seurataan, mitä sillä hänelle oikein tapahtui ja mitä hän teki, koska nyt me ollaan siinä ytimessä. Että näin se ihmisen vointi muuttuu, jos me tiedetään, mikä siellä on, ja me tehdään niin kuin järkevät päätökset siinä. Joo. Siis kiitos. Ihanaa.